kamalaa kaikille ja mä oon pahallani, jos näytän kamalalta, mä oon pahallani, jos mun taus on kamala. Mutta mitä mä tulin teille sanomaan, niin on se, että tänään on 17. päivä elokuuta, eli tänään on Tubeconin ensimmäinen päivä, perjantai, ja mä oon tosi innoissani siitä, koska mä pääsen näkemään teitä, eli mun tilaajia, ja oikeesti mä oon ottanut tätä niin pitkään. Aika hiljasta on Kajaani jo, mutta siellä on hei Kajaani represented. Sä oot paitsi Tube-seuraaja, sä myös teet vähän videoita YouTubeen, sä oot tubettanut hetken aikaa. Minkälaisia videoita sä teet? No vähän kaikenlaisia. Kello on nyt 10:50 ja pitäisi ruveta nukkumaan. Mä haluan kiittää teitä vielä tästä päivästä. Kiitos kun tulitte moikkaamaan. Hiukset näyttää jännältä. Joo, ei mulla muuta. Nähdään huomenna ja mä varmaan yhdistän nää niinku päivät tälle niinku yhdeksi videoksi, koska en oikein kuvannut tänään mitään. Anteeksi siitä. Toivon, että huomenna saan kuvattua enemmän materiaalia, mutta nyt hyvää yötä ja nähdään joskus aamulla. Päivä numero 2. Tästä lähtee. Crazy Frog. Nyt 11 suurin piirtein ja mä oikeesti unohdin hetkeksi, että mulla on tunnin kuluttua viiden kriisi. Mutta mä oon just tulossa tähän messukeskukseen ja nähdään ihan just. No siis pakko sanoa vielä semmonen juttu, että tänne oikeesti sulaa. Täällä on ihan törkeen kuuma. Ja sit tuolla messukeskuksessa on varmasti vielä kuumempaa. Mun on kesä vielä täällä menossa. Mikä on teidän nimen? Mä Kenra. Jemme. Ilonia, kiitti teille kun tulitte. Oli kiva nähdä. Samaa. Heippa, heippa. Mitä mä olin sanomassa? Mä olin sanomassa, että täällä sitä taas ollaan. Ja tänään mä oon varautunut, mä ostin itselleni kassin. Koska eilettäin mä kulin täällä repun kanssa. Ja se ei ollut yhtään kätevää, mun selkään sattui ihan sikana. Täällä on hirveet jolloin. Minne nää kaikki on menossa? Täällä on meet and greet. Okei, mä en siis tiedä yhtään mitään. Ihan törkeen paljon, kun tulitte tapaamaan mua. Ja
oikeesti, te ootte ihania. Mä en voi sanoa tätä tarpeeksi paljon, koska te oikeesti ootte ihania. Rakastan teitä kaikkia. Joskus tuntuu, että itse raudattaa niinku hyvällä maulla tehdyt sellaiset komediasarjat, jossa kuitenkin rikotaan vähän rajoja ja mennään niinku pitkälle erilaisissa asioissa ja aiheissa, arvassakin aiheessa tai muuta. Hello! Täällä ollaan mestoilla. Onko ollut hyvä meni? Ihan törkeä siistiä oikeesti. Niinku harmittaa, kun sä et ollut täällä niinku eilettäin niin. Tai tänään. Mä vasta tulin mestoille ja mä en tiedä yhtään minkälainen tää on tää tapahtuma. Mä en ole nähnyt tätä paikkaa vielä, joten nyt täytyy lähteä eksploraamaan. Todellakin. Tsemppiä sulle. Kiitos samoin. Okei, siis mä oon tosi pahoillani siitä, että mä en kuvannut nyt ollenkaan, mutta mä olin tosi niin kuin... Mä en halunnut kuvata ja mä haluan kertoa teille syyn. Mä oon tosi otettu siitä, että noin moni tuli tapaamaan mua tänään ja mä en olisi oikeasti uskonut, että teitä tulisi näin paljon. Oon tosiaan todella otettu ja kiitollinen joka ikisestä teistä. Oon kiitollinen, että mulla on näin ihania tilaajia, että te jaksatte katsoa mun videoita ja tuutte tubekoniin sen takia, tai tulitte tubekoniin sen takia, että haluatte nähdä muut. Ja tiettikö, kun kaikki tää tapahtui niin nopeasti, niin kuin vielä toukokuussa, mulla oli jotain 3000 tilaajaa, mä en oikein tarkalleen nyt muista. Ja sit kesäloman aikana mulle tuli 10 000, ja sitten nytten melkein 20 000. Niin nämä pienet aivot tässä minun pääni sisällä eivät vielä voi niin kuin päivittäytyä, ne eivät ymmärrä sitä lukua. Tää on ihan huikeeta. Mä oon vaan niin kuin niin kiitollinen jokaisesta teistä. Mä sanoin sen jo 1 000 000 kertaa, mutta mä sanon sen vielä 1 000 000 ensimmäisen kerran. Koska te osaisitte tän. Mä stressasin tubekonin aikana myös todella paljon sitä, että miten muuhun reagoi kaikki muut tubettajat. Mä en silleen sais niin kuin jutellut hirveän monelle tubettajalle, koska mä en uskaltanut. Mua jotenkin nolohti se, että mä menen puhumaan jollekin, vaikka mä olisin halunnut. Mä kadun sitä, koska mä en oo oikeesti hirveän sosiaalinen ihminen. Et mä tiedän, että pitää mennä, uskaltaa mennä, sanoa, että moi, että vaikka mä tutustuu suhun. Mutta periaatteessa ainut tyyppi, kehen mä tutustuin niin, tai siis kenen mä juttelin, niin oli niinku Pinkku Pinsku. Ja Pinja oli oikeesti tosi mukava mulle. Pitäis varmaan lopetella tää video sitten tähän. Vaikka mä en oikeastaan haluaisi lopetella tätä, mä haluan vaan sanoa teille, kuinka paljon mä rakastan teitä ja kuinka tärkeää mulle on se, että te ymmärrätte, että mä rakastan teitä koko sydämelläni. Kiitos teille vielä siitä, että katsotte tämän videon ja joo, ei mulla muuta, joten heippa ja nähdään sitten seuraavassa videossa. PS, lisäyksenä vielä se, että mulla oli ihan törkeen hauskaa koko tubekonin ajan ja kiitokset tubekonin tiimille, tubekonin osallistuneille tubettajille ja teille katsojille, jotka siellä olitte, koska kaikki tää loi niin törkeen ihanan tunnelman, että siellä oli oikeesti upeeta. Ja mä toivon, että me nähdään sitten ensi vuonna tubekonissa.